Noniin, nyt mulla on toi videokapture päällä ainakin pitäisi olla. Tää mennä tonne lentokentän. 7 tiimiä, 16 tukkoa jäljellä. Ne on kaikki Xbox ja pleikkapelaajia. Varmaan. Saa nähdä kuinka usein me joudutaan pakko juosta tästä. Mä tohon halleille. Tuolla oikealla ammutaan jossain. Joo, jostain vähän tohon halliin jättiin. UAV löytyy. Mä pistän UAV. Joo. Ihan tässä vieressä. Tässä talossa. Joku tässä talossa. Okei. Tässä tornitalossa. Jatketaan matkaa. Tornis. Katsos nyt tässä. Ei vittu, eihän tästä tuu mitään. Mä laitan airstrikein siihen. Joo. Ja vittu se oli. Se Joku helikopteri. helikopteri. Se on vieläkin tornissa. Sain kilve. Ai vittu. Mistä? Se on vieläkin siellä tornissa. Vasus. Sain se. Joo, mä sain kilvet just. Eikö sä sait? Ai jaa. Tuli elimerkki. Mitä vittua? Mutta ei tullut teamwipe. Joo. Aha, tuo 7 tiimiä 17. Lähdetään ostaa vähän kilpiä. Hyvä tähtäin mulla, kun mä snipaan, niin toi hiiri. Hiiren kärki on se keskikohta. Kun tähtäimeskään ei ole niinku mitään punapistettä tai mitä, se on vaan tyhjä tähtäin. Mitä, tuleeks meillä kiire? Ei. Ollaan alueella, pysytte tässä mun takana. Ollaan kyllä ihan reuna. Otan tosta kilpiä. Joo, tässä on kyllä Iron Sight kyllä parempi nyt. Tää UAVn taas karota. Lähtää tänne suuntaan, tää lähtee alueelle. Onks ses niinku missä? Tuokseen menee, tulee. Vittu se lyö. Missä te menette vittu? Vittu. Me ollaan tän vikahallin luona. Hakee. Missä sä oot? Mä oon Täällä. katolla jossain. Tuu pois sieltä nyt vittu. Pitää lähteä alueelle. Siis sun vieressä ja siellä alhaalla. Näkyy jossain tossa kartalla. Kuule mitään. No tuo. Täällä. On tossa ulkopuolella. Joo, mä näen. Tuko ei tiedä on yhtään kuinka paljon mulla on kilpiä. Laitat vaan aina kilpiä lisää. No, Se on- no mä en pysty enempää Jos laittaa. on. Nää Mullakin Tommonen me on ollaan leikisti täydet.
Onks mulla Jere täydet kilvet? On tää kunnolla. Hyvä. Vitu kyllä vittu. Tässä ollaan alueella. Hyvä. Kuusi Nyt tiimiä, 15 Tuolla talon katolla. alue on aika pieni sitten. Joo, näkyy. Sieltä katolla hiihtää. Hei näe sitä, missä se menee. Jos sniperit. Yritin osua, mutta ihan vitun mahotonta. Alue tuli siihen niitten katolle. Kyllä. Hetki, eikö edes tuli tuot toisen? Täällä on Hyppäs mulla alas, HDT. hyppäs alas. Mene tonne punaiselle talolle. Kuuli ihan tässä yläpuolelle, kun vihellys. Joo, ne menee tänne punaiselle. Sä et tossa niinku ihan alueella. Meidän viereen niin saat alue. Nyt. Sit Aha, nyt katolle on tuo menee. punaisella. Joo. Kattelee tänne kai. Jep. Joo. Okei. Vittu tuo osuu kyllä pahasti. Silloin kai taas saatana. Mulla ei yhtään kilpeä enää. Mä osuin sitä. Kilvet pois. Osuit siihen. Mulla ei enää kilpiä. Muuta kuin kaksi. Alue tulee. Alue Ota tulee. tästä nää loput. Nyt loppuu Tänne värinä ollaan lähdöksä. alueella. Ei, lähdetään tonne. Sivu. Ootas kattoo. Lähdetäänkö? Liikun vähän. Joo joo. Ollaan nyt alueella oikeastaan. Joku talo olisi hyvä. Maantoalueella. Ainakin tonne. Nää tonne. Se on hyvä, kun mä en näe sitä aluetta. Pitää vaan seuraa Jere. Paljon pelaajia. Tässäkin Siellä on talossa on DMR. katol. Siellä on katol. DMR Niin on. Katol. Jep. Äkkiä vaan talo. 12 äijää. 12 äijää jäljellä. Onks tossa DMR? Oh. Katol on DMR. Mä löysin DMR maasta. Siellä on katolkki ranna. Mä hiivin ylös. Ollaan me vielä alueella. Oota hiljaa. Ei juoksentelee. Ei ollaan, niin kes päästään katolle. Itse nyt juosta. Katolle, katolle.
Venas siinä kaikki. Ne on. 2 äijää venas, niillä oli kleikkakin. Ne oli 3 äijää. Kaikilla mutta Joo, vittu se oli siinä. Kunnon peli vittu.